Bella. Bella. It's so good. Tärkeintähän tässä pyhän laittamisessa on se, että nämä pyhän värit vastaa omiin mieltymyksiä. Tämä overhead-mikitys vähän haasteellinen siinä mielessä, että pitää yrittää saada sama etäisyys virvelistä kumpaakin mikkiin. Muuten siinä tulee sellainen ongelma, että se saattaa painottua vähän enemmän toiselle puolelle se kuva. Tämä ei tietysti ole ihan perinteinen overhead-mikitys siinä mielessä, että mulla on mikitetty erikseen kuitenkin Raidi, China ja Haitsu. Mutta tää kuitenkin nämä kaksi mikkiä poimii niin kuin tän nämä grassit tässä ja splassit keskellä. Mut sitten just ongelma on tää virvele, että sen pitää saada tää. Tai se etäisyys pitää olla sama. Et oikeastaan tällä niin kuin mikkien korkeudella ei sinänsä ole mun mielestä niin paljon merkitystä. Et lähinnä just tää etäisyys tohon. Et jos sen haluaisi tehdä ihan täydellisesti, niin sitten pitäisi olla etäisyys myös basarista sama kumpaakin, mutta se menee aika vaikeaksi sitten. Ja etenkin jos on kaksi basaria, niin se on. Ja nämä kaikki päätökset pitäisi tehdä sen perusteella, mikä kuulostaa hyvältä, eikä sillä, että mikä näyttää hyvältä. Pitää katsoa sitä basaritemppiä.